Avainten ja muiden arvoesineiden hallinta on useissa organisaatioissa edelleen fyysisten lomakkeiden varassa. Näin ollen tieto arvoesineistä on harvoin reaaliaikaista, minkä johdosta ei tiedetä, missä esine on tai kenen vastuulla se on. Tästä kärsii sekä turvallisuus että tehokkuus. Astro on avain- ja arvoesinehallinnan digitaalinen työkalu, jonka avulla organisaatio voi hallita niitä turvallisesti yhden järjestelmän kautta. Digitalisoimalla avain- ja arvoesineiden hallinnan, tiedon hakeminen sekä päivittäminen tehostuu. Näin organisaatiossa tiedetään reaaliaikaisesti, missä esine on, kenellä se on ja milloin se pitää palauttaa. Tuloksena on avain- ja arvoesinehallinnan selkeys, parempi turvallisuus sekä säästetyt resurssit. Astrolla hallitset avainten lisäksi myös kulkutunnisteita, laitteita ja muita arvoesineitä turvallisesti ja läpinäkyvästi. Astro, avain- ja arvoesinehallinnan uusi ulottuvuus.